Mikko Salo, olet jälleen täällä Karjalan kovimmassa ja nyt pidit ihan luennonkin ja teltta pullisteli väkeä, niin oliko yllätys, että suosio oli näin suuri? No joo, oli positiivinen yllätys kyllä, että oli kivasti porukkaa ja hyviä kysymyksiäkin tuli vielä, että jäi hyvä fiilis ja oli kiva olla täällä pitäisi luentoa. No, sähän olet ollut täällä aikaisempina vuosina ja olet joskus ihan hypännyt kisaajien mukaankin ylimääräisenä, niin nähdäänkö sinut tänä vuonna kenties jossain lajissa mukana? No ei tänä vuonna kyllä nähdä, että viime vuonna tuli suoritettu se juoksu, mutta tänä vuonna taitaa olla oman salin kilpailijat niin hermon, että ne vaatii kaiken huomioon tuolla urheilija-alueella. Niin, että olet ihan valmentajan ominaisuudessa sitten täällä, etkä esimerkiksi uimassa? Joo, kyllä ihan valmentajan ominaisuudessa ollaan täällä, että joku urheilijoita tosiaan tässä, kenen perään vähän katsotaan. Joo, sanoit tuossa luennolla, että et itse enää treenaa kovaa, niin onko kaikki kilpailuhaaveet jo haudattu ihan kokonaan? Ei tietenkään, että kova reenaaminen on suhteellinen käsite, että todellisuudessa aika systemaattisesti ja hyvin tulee harjoiteltua, että se tavoite, että mä voitan jossain vaiheessa CrossFit Gamesissa jonkun Masters-sarjan, niin se on edelleen niin kuin kirkkaana tavoitteena mielessä, eli sitä varten tässä tehdään töitä joka päivä. No, joko osaat sanoa, että minä vuonna Mikko Salo nähdään taas Gamesissa? Mikko Salo nähdään Gamesissa heti, kun mun ikä ja joku Masters-luokka löytyy sieltä. Toivottavasti ensi vuonna 35-39 sarja tulee, niin sitten nähdään. Okei, no mitäs muuten Porista tullut kovia kisaajia, Jonne Koski esimerkiksi, mutta onko siellä niinku muita nuoria kasvamassa sitten ihan tuonne kirkkaammalle huipulle? No tällä hetkellä ei sellaisia nuoria superlahjakkaita ole. Siellä on hyviä liikkujia, mutta ei semmoisia superpotentiaalisia nuoria ole. Nimisen Anette on nyt ollut kesän tuossa CrossFit-varastolla, hän on töissä Porissa, niin on päässyt tekemään yhteistyötä hänen kanssaan ja katsotaan varmasti syksyllä ja vuoden mittaan meidän yhteistyö jatkuu hyvin tiiviin, että Anette on hyvä valmennettava ja hän pitää siitä tyylistä, millä tavalla mä teen asioita, joten meillä saattaa tulla ihan hyvä tulevaisuus vielä tässä. Eli Anette nähdään siis ainakin regionaalissa ensi vuonna vai onko muita suunnitelmia vielä? No sehän kannattaa itse Anetelta kysyä, mutta Likallahan on tosi kova potentiaali tähän lajiin ilman mitään pilvilinnojen rakentamista. Se saattaa olla epärealistinen se Games-taso saavuttaa, mutta semmoinen vakiintunut regionaaltaso, niin se on täysin realismia. No selkeästi Anette on sun suosikki varmaan täällä Karjalan kovimmassa, mutta miten toi miesten sarja, ketkä siellä on niinku semmoisia ennakkosuosikkeja? No täytyy sanoa, että en ole niinku tietoinen, missä kunnossa kaverit ovat, eli perustuu täysin tämmöiseen mututuntumaan, mutta itänaapurista tuleva kaveri vaikuttaa tulosten ja huhujen perusteella aika kovalta kaverilta voitettavaksi. Hyvä, oikein kivoja kisoja sulle, kiitoksia.